Morjesta ihmiset. Pienimuotoista seikkailua Suomen luonnossa olisi taas luvassa. Mä oon tässä lähestymässä semmoista Rotkojärveä, jonka rannat on monin paikoin korkeita, jylhiä kallioita ja mä haluan nähdä ne rantakalliot sieltä järveltä käsin. Mä oon menossa kohti sen järven päätä ja sieltä mä haluan laittaa lautan vesille, sitten meloa hiljalleen sitä järveä pitkin ja ihmetellä niitä maisemia siinä, kunnes sitten leiriydyn johonkin sopivaan kohtaan siellä järvellä ja vietän siellä sitten yön. Kesä alkaa tässä jo taittua syksyksi, mutta vielä on lämmintä ja illat aika valoisia. Tervetuloa mukaan reissuun. No niin, hyvää päivää. Nyt on kohteeseen päästy. Järvi on tässä ja tuossa näyttäisi olevan ihan järjellinen kohta rannassa, mistä mä saan lautan sitten vesille ja melonta pääsee alkamaan sitten tästä mukavasti. Mä löysin ihan hyviä ruokasieniä tuossa matkalla tänne, mustatorvisieniä ja keräsin niitä jonkun verran siitä talteen. Ja se on aina jotenkin tosi mukavaa, kun löytää edes vähän jotain luonnosta kerättävää, syötävää, että tulee semmoinen hyvä fiilis siitä ja ne sopii mun kanakastikkeeseen erittäin hyvin sitten myöhemmin iltapäivällä, kun alan sitä tekemään. Nyt on tämmöinen pilvinen, mutta poutainen, erittäin tyyni keli. Järvi on aivan tyynen, rauhallinen ja se sopii mulle todella hyvin, koska mä en halua taistella mitään aaltoja vastaan. Mä haluan lipua kaikessa rauhassa ja ihastella maisemia enkä keskittyä siihen suoritukseen. Korkeita ja komeita on kalliot tässäkin. Todella jylhää kyllä. No niin, nyt olisi jutut valmiina lähtöön, eikös? Onkohan mä nyt muistanut ajatella kaikkea? Liivi on, kastumisherkät tavarat on pois housujen taskuista. Joo, pieni äyskärkin löytyy tällä kertaa, mulla ei koskaan ennen ole ollut.
tämä on tämmöinen kanjoni, mikä on puolillaan vettä ja ne on tosi jyrkkiä noi rannat, niin se tahtoo sanoa, että ei ole mitään semmoisia niin kuin vedestä pilkistäviä kiviä tuossa rantaviivassa oikeastaan niin kuin lainkaan, että voisi meloa vaikka ihan tuossa rantaviivassa kiinni, jos haluaisi. Ja mä menenkin tosi lähellä rantaa tässä nyt. Mukava katsella läheltä näitä kallioita tässä. Hieno semmonen luolamainen syvennys oli tuossa kalliossa. Ihan semmonen niinku holvikaaren muotoinen niinku syvennys kalliossa. Lasketaankohan se luolaksi? Siinä oli toi geokätkö. Oli joku peltipurkki siinä. Mutta nyt on ihan muuta ajateltavaa. Tää nimittäin vuotaa vissiin, tää mun lauttani. Mä kuulin monta semmoista pitkää pihisevää ääntä tossa. Ja se niinku loppui sitten välissä. Sitten se tuli uudestaan. Ja sitten se taas loppui, mutta mä en kyllä nyt luota tähän välineeseen tällä hetkellä kovinkaan paljon, että mä menen nyt vähintäänkin miettimään, että mitä mä teen niin tohon lähtöpaikalle. Ja tuli tuossa jo ajatus, että mä voisin kyllä mennä maata pitkin sinne, missä mä niinku kartan perusteella ajattelin, että mä leiriytyisin. Niin ei menisi sitten koko retki niinku haaskuuseen epäilyttävän lautan takia. No nyt kuuluu tosi selkeästi kyllä. Se on varmaan semmonen joku neulamaisen pieni reikä, koska ei tää niinku tunnu, että tästä paine laskisi, mutta siis todella halju tunne niinku olla vesillä tämmöisen kanssa, mikä selkeästi jostain vuotaa. Se voi tietysti olla kyllä penkki tai voisi kyllä liivit varmaan. Nyt kuuluu tommosia pitkiä pihiseviä ääniä, joo. Taidan nyt mennä rantaan tämän kanssa kyllä. Ei se kyllä kummonen vuoto voi olla. Pitäisiköhän mun vaan olla välittämättä siitä kuitenkin. Ei musta kyllä oikeastaan yhtään tunnu siltä, mutta jotenkin en mä tiedä. Kyllä mä taidan siirtyä maalle tästä nyt kuitenkin. Kyllä nyt jotenkin vähän niin kuin nössöltäkin tässä tuntuu, mutta en mä tiedä toisaalta mitä väliä sitten, että ei mulla ole mitään todistettavaa kenellekään. Ja mähän voin tulla tänne uudestaan sitten, kun mulla on vuotamaton lautta tai joku muu vesikulkupeli, niin tää saa nyt olla tää projekti. No siinähän se. Tuolta saumateipin alta se vuotaa. Tai mikä tää nyt onkaan tässä tää saumavahvike. Mulla oli just semmonen mielikuva tossa, että se niinku jotenkin leviää se vuotokohta tai niinku poksahtaa. Tuskin se nyt sitä tekee, mutta tuolta se vuotaa selkeästi, joo. Mä laitan muovin kierrätykseen koko roskan ja hommaan soutuveneen. Joo, ei tässä mitään ongelmaa. Mä vien lautan ja muut melontakamppeet autoon, siirrän samalla autoa vähän lähemmäs ja menen sitten jalkapatikassa sille paikalle, mihin mä olin kartan perusteella ajatellut leiriytyväni. Aika synkkä metsä on. Tämmöisen läpi pitää mennä, että pääsee maata pitkin sille rantapaikalle, mitä mä olin ajatellut.
Täällä jo ilta hämärtää. Just hyvään aikaan tulin. Toi oli aivan karsea toi metsäosuus tuossa ennen rantaa. Se oli semmoista jotain harventamatonta, todella tiheätä, semmoista niin kuin alle ranteen vahvusta puuta ja niin kuin oksia kaikkiin mahdollisiin suuntiin. Ja siellä oli tosi työlästä puskea siitä läpi ja tuli hirvikärpäsiäkin aika paljon päälle, mutta täällä mä nyt oon ja tää paikka on hieno. Kuikat siellä lipuu majesteetillisesti eteenpäin täysin tyynellä järvellä. Samalla tavalla kuin mun piti sen lauttani kanssa. Tällä paikalla ei ole pahemmin oltu koskaan. Tässä on täysin koskemattomat jäkälät ja vähän pahalta tuntuu talloon niitä, mutta kyllä ihmisenkin jalanjälki kuuluu luontoon ja kyllä ne siitä elpyy sitten sateen tullen. Tuolta mun piti tulla lauttoineni lipua majesteetillisesti tyynellä järvellä. Ilta on kaunis. Kyllä kelpaa retkeilijän olla. Vähän aikaa mulla kesti, että mä niinku rauhoituin ja asetuin tähän paikkaan, kun tää on uusi paikka, mutta mä oon nukkunut aika monessa metsässä, aika monen järven rannalla, aika monenlaisissa olosuhteissa ja ei mulla nykyään kyllä kestä kauaa, että saa semmoisen hyvän kodikkaan fiiliksen niin kuin yötä varten ja saman taivaan alla tässä aina kuitenkin kulkee, vaikka olisi vähän eri paikassa ja sama luonto tuntuu kodikkaalta. Se on ruoka-aika. Vähän myöhäinen ruoka-aika, mutta ei se mitään. Kauhea nälkä on. Mä kehitän ihan perunoita ja sitten teen kanasienikkastikkeen. Siihen tulee niinku kermaa ja koskenlaski ja juustoa sitten vähän sen siihen kastikkeeseen. Se on varmaan aika hyvää kyllä. Tää pannu kaipaa uutta rasvapolttoa kipeästi. Tähän palaa aika hanakasti nyt. Kaikki jo kiinni, mutta mä en koskaan muista ottaa sitä silavaa mukaan, että voisi tehdä uuden rasvapolton. Tää on siis titaania tää pannu, eikä siinä ole mitään pinnotetta niin kuin valmiina. Niin se tarvii kyllä välttämättä rasvapolton, jotta siinä on jotain järkeä siinä paistamisessa. Sitten vielä kermaa ja koskenlaskijaa, mahdollisesti vähän suolaa, pippuria. Tää on sitä viherpippuriversiota koskenlaskijasta. Täällä alkaa tähtitaivas erottua mukavasti ja mulla on tästä näkymä pohjoiseen hyvin, että jos sattuisi tulemaan jotain revontulia, niin näen kyllä tästä varmasti. Sitten Otava on tossa ja siitä pohjan tähti niin on suoraan tässä. No tällainen kastike tästä nyt tuli. Ei kauhean jännittävän näköinen, mutta vähän sen kun maistoin tossa, niin kyllä löytyy makua. Siitä vähän perunaa. Ai että. Kylläpä on paljon makua tässä. Ei tarvitse mitään lisäsuolaa eikä pippuria todellakaan.
Huomenta. Hieno kesäinen aamu on. Hyvältä silti tuntuu pitää untuvatakkia päällä, kun tämä ranta on niin kuin varjon puolella ja tuuli puhaltelee jonkun verran, niin ei nyt sentään niin lämmin ole, että tässä ihan ohuella paidalla olisi. Että hyvältä tuntuu tää pieni lisälämpö päällä. Yöllä heräsin ja melkein sain sydänkohtauksen, kun majava oli tullut tähän johonkin niin kuin aika lähelle. Se oli varmaan niin kuin havainnut mut aika myöhään ja sitten se niin kuin teki niitä varoitusläimäyksiä veteen sillä hännällä ja ne kuulosti niin kuin valtavilta läiskähdyksiltä, ihan kuin jotain semmoisia kiven järkäleitä niin kuin heiteltäisiin veteen ja mä niin kuin havahduin niihin ääniin. Mutta se vaan varoitteli lajitovereita, että täällä on joku ihminen makaamassa riippumatossa, että kattokaa vähän. 5 miljoonan tähden hotellin aamupalapöydässä on tänään vähän munakokkelia mustatorvisienellä, ruisleipää voilla, juustolla ja kurkulla, maustamatonta jogurttia myslillä ja tietysti kahvia. Mä en siis nähnyt sitä majavaa missään vaiheessa, mutta se on niiden ihan oma juttu, että se läiskäyttää vedenpintaa sillä hännällä, et ei siitä voi niinku erehtyä, jos se toistuu muutaman kerran se ääni ja näin, että se läimäyttää vedenpintaa ja sitten se usein vielä niinku sukeltaa sen perään ja vettä roiskahtaa ja jos on tyyni vesi, niin siitä jää jonkunmoinen semmoinen, niinku, että laineet erkanee siitä kohdasta, että sen voi, vaikka ei näkisi sitä itse eläintä, niin voi niinku nähdä sen kohdan, että missä se niinku sukelsi ja löi sillä hännällä veteen. Että nyt tässä tapauksessa vielä kun mä olin unessa, niin se kuulosti varmaan 5 kertaa isommalta se ääni kuin mitä se oikeasti oli. Sydän löi muutaman kerran aika lujaa kyllä, mitä täällä tapahtuu. Se toistui monta kertaa, niin sitten mä tajusin, että mistä on kyse. Tuommoiset eläinhavainnot on usein tosi niin kuin lyhyitä ja nopeita, kun kaikki eläimet väistelee ihmistä niin tehokkaasti. Että se on se joku pieni hetki, että sä tajuat, että jotain tapahtui, joku eläin oli jossain ja sitten se onkin jo mennyt menojaan. Ja tällä lailla tuli mieleen semmoinen vähän omituinen kokemus kerran, kun mä olin tuolla Pukalanjärvellä kalassa ja heittelin virvelillä siinä ihan ajatuksissani ja jotain kattelin maisemaa siinä ja näin. Ja sitten mun oikealta puolelta ehkä 10-15 metrin päästä niin kuuluu semmoista niin ääntä, että joku niin eläin nousee niin vedestä rannalle. Sitten mä niin käännyin tietysti katsomaan tällainen refleksin omaisesti, niin mä näin nopeasti niin sivusilmällä ja mun aivot, niin tämä mielikuvitus niin täydensi, että ihan kuin musta kissa olisi noussut niin vedestä rannalle. Sitten mä olin ihan sellainen, että mikä juttu, mutta sitten mä mietin, niin sehän oli minkki totta kai. Se on semmoinen samanmoinen, vähän pitkulainen ja kapea ja semmoinen. Häntäkin taitaa olla aika samantyyppinen kuin monella kissalla. Ja se oli se aika kova juttu, että musta kissa nousi vedestä rannalle. Ei se ehkä sitten ollut kuitenkaan. Ihmisen mieli jotenkin toimii sillä lailla, että se niinku täydentää semmoiset tyhjät kohdat tarinassa tavallaan. Että jos sä oot niinku näkevinäsi jotain, niin mieli tarjoaa heti jonkun sieltä, että mikä se voisi olla, mitä sä näit ja sillä lailla. Että mäkin kun kävelen iltahämärissä metsässä ja pimeys alkaa laskeutua, niin kaikki pystyyn nousseet juurakot alkaa näyttää karhuilta tosi helposti. Sitten on hyvä niinku muistuttaa itteensä, että okei, tää on taas tämä ilmiö. Vähän on epäilyttävän näköistä tää mun torvisieni munakokkeli, kun on semmoista mustaa palasta seassa, mutta joo, kyllä tää ihan hyvää on. Joo, kai mun on aika lähteä ja mennä ihmettelemään sitä vuotavaa kumivenettäni, että mitä mä teen sen kanssa, että laitanko roskiin vai rupeenko korjaamaan. Toki pieni vuotohan se nyt on, mutta kun se on saumassa, niin se ei kauheasti herätä luottamusta, että se sauma niin kuin muiltakaan osin sitten kestäisi, et en tiedä. Saa nähdä sitten mihin ratkaisuun sen kanssa päätyy, mutta joo. Vähän ehkä erikoinen retki, mutta kuitenkin hyvin käytettyä aikaa elämästä silti, luonnossa vietettyä aikaa. Hyvää ruokaa, hienoja maisemia, hyvä keli. Joo, kyllä tää oli ihan hyvä retki. Mä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!